Hyvää huomenta. Huomenta. Hetkinen. Hetkinen. Kello 3. Mitä hemmettiä? Eikö se ole päivää jo? Taitaa olla. Hei, siellä menee toi. No riippuu tietysti kuka. Vanha tuttu kaveri. Kuka sanoo. Otetaan tää kaveri kiinni. Jasso. Juuri, mihin selvettiin? Ai siellä. You bastard. Pitää kiertää eri kautta. Tää on tää hyvää huomenta, niin sehän tosiaan riippuu monen tasa herätä. Mä. Niin ylipäänsä. Mä herään. Kyllä mä herään. Joo, mäkin herään. Mä yritän. 6-7 välillä on se päivä sellaan. Mikä tahansa. Missä hitossa sä? Mitä mä pääset tonne? No kato, kierrä toista kautta. Kun en mä pääse täällä. Siitä, oikein. Ei. Toistinen joint bitch. Kato, kun sä katsoo tuossa silleen. Ihme munapäät. Kunnon mulkku. Oo. Totta, noin. Me napattiin tästä tää kaveri, että me saatiin seivottu. Jos sitten huomaa, että on eri päivä, kun me pelataan. Jos on huomaa, hyvää huomenta. Mä heräsin just. Nee. Älä kaiva sitä kelloa. En sano mitään. Ei kun kattelin just kauan mä oon ollut hereillä, en sano mitään. Se on ihan sama, että kuinka kauan sä oot ollut hereillä. Mä rakastan nukkumista. Nukkuminen on paras asia, mitä mä voin tehdä. Meinaa sä sanoit vaatteet päällä, mutta... Ihmekkään, mulla on ollut vähän kuuma, kun mä oon tossa nukkunut. On ollut semmonen vähän nihkeä olo, kun koko ajan tuntuu, että on semmonen 170 astetta. Se on kyllä kauhean kivaa toi nukkuminen tosiaan. Aha! No muuten, paskamaisia tyyppejä. Mitäs meillä olisi sopäin? Noin. Näytti teholla. Success! Suksee. Mitä sille kävi sille yhdelle tyypille? Se muuttui yhtäkkiä... Sun sarvi osui siihen käsin. Niin, mutta siis kato mitä sille... Ai, se on vielä hengistö yksi. Noin. Yes. Sitten tuli Le Pannukakku. Le Pannukakku. Mä itse asiassa pannukakoista, kun pannukakut on jenkkeen ruoka. Pancakes, tiedätkö? IHOP. Mikä heitä IHOP? IHOP. Siellähän kaikki jenkit käy vetämässä aamupalaa. Käy vai? Joo. Siellä on pannukakkuja, sä saat pannukakkutornia ja sit saat vaikka mitä saat. Siellä on vaikka minkä näköisiä niin kuin erilaisia pannukakkuvariaatioita. Mä muistan, mä kerran kävin, niin se oli kyllä sellaista niin sellaista, niin kuin, en voi sanoa geneeristä paskaa, mutta siis sellaista massatuotantoshaisee, että niin kuin, en maksaisi kyllä Suomessa. Aa. Ihan hauskan näköisiä ne on, kun niillä on isot siirapit ja mansikat ja kaikki, mitä sä nyt sit ikinä haluutkaan siihen. Niinhän jäbäkin on käynyt vittu jenkeissä. No. Bullshit, mäkin haluan. Universal Studiosilla ja Disney Worldissa. Eikö Disneylandi, kumpi se on tuolla Floridassa? Floridassa on Disney... Disneylandi. Eikö Disney... World on Floridassa. Toi... Landi on Ranskassa. Eiku, Landi on Kaliforniassa. Joo. California. Mut siis kaikkein siisteen raidi, missä kävi Universal Studiosilla, niin oli tota, itse asiassa siellä oli 3 erottu joukosta aika hyvin. Vai oliks jopa 4? Niin oli Dueling Dragons, semmonen kylmä ja kuuma rollercoaster, ihan järkyttävän nopea. Löytyy tubesta video, kannattaa käydä katsomassa, jos kaivaa sieltä Universal Studiosissa. Ja sitten tota, Jaws. Mhm. Niin sieltä tuli se robotti. Robottihai tuli sieltä aina. Söi yhden matkustajan siitä. Holy shit! Silleen sit siinä lukee siinä siitis. Do not sit here. Stuntman only. Tää on. Of course not. I didn't think so. Toivottavasti toi ei kuulu tonne. Just se. Piti heittää taas vähän mikistä kai niin hiljemmalla. Joku spiikkaa vähän kovaa. Joku piikkaa koko joku hitana. Piikkaa, jo. Koko audioraitaa pilalla sellaan. Oho. Sorry, my bad. Well, shit. Mut se oli jo hienoa se... Shit, man. Se hai siellä ja... Se oli niinku periaatteessa kohtaus siitä leffasta, missä se puree sitä sähköjohtoa. Okei. Se oli aika makeasti tehty. Ja sit oli Hulkin vuoristorata. Siinä oli 5... Hulkin. Joo. Se oli joku Hulk. Hulk. Niin tota, siinä oli 5 vai 4 niin kun pystyi istumaan vierekkäin.
Ja sit se joo. niinku meni veden alle se vuoristorata silleen, että se niinku hämättiin. Oho, mitäs se tolle? Mä en kuole! Siin hämättiin kyydissä olijoita, siellä oli semmoinen sumuverho siinä veden päällä, niin sit se oli rakennettu semmoinen kaukalo siellä veden alla, mihin se meni. Miten sä onnistuit tossa? Magic! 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 Mä haluaisin käydä Jenkeissä. Mä just kattelin, toi Jallu oli käynyt Jenkeissä, nyt se vetää Jallu Amerikassa videosarjaa. Jumalauta. Mäkin haluan käydä Jenkeissä, se olisi varmaan ihan jäätävä siisti reissu. Mä en vaan noihin hitoa, mitä nää vuoristoradat ja vastaavat on, niin ei. Me petekaan joskus vitsailtiin, olisiko ollut Twitterissä, että jos joku haluaa maksaa meidän reissuna Jenkkeihin, niin me käydään kaikki vuoristoradat läpi itärannikolta länsirannikolle ja tehdään siitä videosarja. Okei, okay, red flag. Mikä? Chicagossa on tää red... Mikä se on? Me molemmat vihataan vuoristoratoja. Joo, ne on kivoja vehkeitä kyllä. Joo, ei ne ole. Mikään ei ole siinä kivempaa kuin tuntee se fiiliksi, kun paskat melkein housussa. Taas toi äijä kusetti mua. Mut joo, siis vuoristorata on helvetin siisteä. Ei. Varsinkin Jenkeissä. Älkää menkö Linnanmäen vuoristorataa, se on ihan meh. Siis, se on ihan paska. On vai? No on. Siis en... ei siinä ole mitään. Mä en siedä sitäkään. Siis se on just semmonen silleen... Että voisiko tää nyt mennä johonkin? Niin, mä en siedä sitäkään. Mä en siedä yhtäkään vuoristorataa. No siellä oli Universal Studio, siellä oli toi Muumion vuoristorata, niin se meni taaksepäin. Mitä? Niin, se meni ihan täysin eteenpäin. Sitten tuli semmonen seinä. Sitten se pysähtyi just ennen sitä seinää, ja sitten se lähti vetää taaksepäin. Okei. Okay. Sellaiset jumalaton mäkeä alas, takaperi. Se oli aika mielenkiintoinen. Joo, kuulostaa just sellaiselta, että se oli sisävuoristorata. Kuulostaa just sellaiselta, että ei ikinä. Siellä on hellu. Joo, se oli mä mieluummin vaikka ottaisin niinku luorin otsan. Tai ohimo. Jompaa kumpaa. Venäläinen ruletti kuulostaa paljon kivemmalta idealta kuin jotkut vuoristoradat. Mä en pysty sieltä. Mä vihaan korkeita paikkoja. Mä vihaan kaikki. Oikeastaan mä vihaan kaikki laitteet missään huvipuistoissa. Mulla on taas yksi laite, mitä mä vihaan huvipuistoissa. T-kupit. T-kupit? Joo. Ne on ainoat, mihin mä pystyn menemään, koska se kiappuminen ei haittaa mua siis sellainen sivuttaen. Mut joo, jos mennään niinku pää alaspäin tai liian kovaa eteenpäin tai ylös, niin siinä vaiheessa mä niinku, nope, ei. Joo, mulla on taas just päinvastoin, mulla on T-kupit on semmoset, että sit kun sä istut siinä, sä voit olla siinä, mutta jumalauta, jos joku mulkku rupee pyörittää sitä kuppia ympäri, niin sit lentää laatta. Niin no, mulla on taas, mulla ei oikeastaan laatta lennää. Mä en ole ikinä käynyt sellaisessa, mikä menee niinku, mikä hitto se korkkiruuvi vai? Joo. Eikö se ole se, mikä pyörii ympyrin? Joo. Mä en ole siinä ikinä käynyt. Ja mä tiedän, että jos mä kävisin siinä, niin mä todennäköisesti tekisin jotain erikoista. Todennäköisesti oksentaisin sellaisen hienon kaaren. Yksi siistempi vehke, mitä Lintzillä joskus on ollut aikana, oli Enterprise. Enterprise? Mikä sitä se ei enää ole. Eli se oli semmonen... Mä muistan ton, kun mä muistan. Joo, se oli se, missä on se avaruussukkulamuotoiset kopit, mihin mahtui kaksi istua peräkkäin. Joo. Sitten se lähti liikkeelle, niin ne kääntyi 90 astetta sivulle, ja sit se rupesi kääntyä niin kuin pystysuoraan se koko laite. Ei se pyöri niin kuin akselinsa ympäri, mutta se samalla nousi niin kuin vaakatasosta pystysuoraan, ja sit se rupesi, ne kopit pyöri siinä ympärillä. Joo. Se oli aika hoseema siinä. Mä huomasin, että me saatiin kommentti, että turvatukko, että tää laittakaa subtitlet päälle. Tässä ei ole subtitlejä, me ei pidetä turpaamme uumessa, koska se ei kuulu tähän se. Tää ei ole mikään helvetinä. Jos te haluatte nähdä tämän tarinan, niin ostakaa tää peli. Noilla ei ole oikeasti mitään hyödyllistä sanottavaa. Voidaanhan me tietysti spiikata niiden puolesta. Juu, ei. Eikö? Se tarkoittaa, että me tiedetään, mitä ne sanoo. Ja... Eihän meidän tarvitse tietää, mitä ne sanoo. Me voidaan vetää hatusta. Niin joo. Spyro, sinulla on tänään syntymäpäivä, onneksi olkoon. Saatana mulkku, sä päästit mut vapaaksi. Yes. Mä olisin halunnut nukkua ihan rauhassa. Mä nyt kysyin olla kultainen lohikärmä, mä räjähdin. Minä vahingossa räjähdin. Onko tämä paha? Mä veikkaan, että tässä on 400 maksimia. Väärä nappi. 500. This is not good. This is not good. Kuten tosta pääsis takaisin. Mä voisin itse asiassa käydä katsoa, jos se viimeinen
Dragon Age, se on mennyt alku. And we're out. Return home. Voi hyvä lue. Paljon treasures. Mä en edes tiedä, mitä meidän pitää kerätä nyt. Ei, 2008. Back to the past. Mä koitan miettiä, että mitä 2008 tapahtui, mutta... 2008 mun leikattiin polvi. Ai jaa. Mulla pitäisi leikata polvi, mutta... Päiväleikkauksen jälkeen meni digiexpoille. Ai niin joo, mä taisin olla silloin töissä siellä. Olisiko ollut joo. Joo, päivä sen jälkeen meni digiexpoille, kun oli polvi leikattu ja... No ei, se reissu hyvin mennyt, että se oli semmonen amerikkalainen jalkapallosta päiväpäätteeksi. Ai niin joo, mä muistan tän. Muistan tän erittäin hyvin. Joo. Pysähdy. Melkein. Oli aika raffia kyllä. Lääkäri sanoi, että lähdet suoraan kävelemään vaan, musta selvä. Digiexpoille. Joo. 2008. Eikö siellä jotain näin hito rockbändiä siellä hakattiin silloin? Jotain joo, mutta en mä muista mitä, niitä on tullut niin helvetistä. Eiku niin, olisiko se Assyllä ollut... vedettiin silloin Rockband 2:sta pelattiin silloin ykköstä. Jake... Oliko se ykköstä? Joo. Jaken kanssa Green silloin. Greengrass and High Tides oli ykkösessä. Yes, ja silloinhan me katsottiin itseasiassa... Eiks me katsottu silloin se Skorekin, mitä me vedettiin, niin se oli maailman toiseksi kovin silloin sieltä Globaali Leaderboardsilta, mitä toi Jake kattoo. Jakenu en vähän liiottelee asiat. Ei, kun se oli oikeesti silloin kakkosen, mutta se oli siihen aikaan. Mut me oltiin ihan paskoja. Niin oltiin. Green Grass and High Tides ja mä vedin rummuun sen. Vittu! Se on sitä samaa komppia, se 8 minuuttia se biisi. Mä en saa tätä jätkää kiinni. Ensi kerralla tiimijunassa me otetaan tätä tyyppiä. Yritetään kovemmin. Saatana.